Hei, nyt on päässyt käymään niin, että mä en ole vielä ikinä ollut Majaniemessä naisten saunaillassa. Ja nyt lähdetään käymään katsomassa, mitä siellä oikein tapahtuu. No niin, perillä ollaan ja mennään katsomaan, minkälaista tuolla saunarakennuksella on. Jäät ei ole aivan vielä sulanut. Jaha, siellä on jo avannut ihmisiä. Mä en nyt ite mene saunaan tällä kertaa, mutta tässä on hyvät puitteet saunomiselle, että on tällainen rantasauna, puulämmitteinen ja sitten tuolla ylempänä on iso sähkösauna ja suihkutilat ja pukuhuoneet. No niin, sitten kun on saunottu, niin sen jälkeen alkaa 6 aina täällä naisten saunaillan tai siis saunomisen jälkeen sitten ohjelmaosuus. Täällä on vaihtuvia teemoja ja tänään taitaa olla ei niin iloinen asia, mutta surun käsittelystä. Rantaoppaan Leena on kertomassa. Ja sitten aina sen ohjelmaosuuden jälkeen Majaniemen emäntä tai emännät valmistaa maistuvan iltapala. Kurkataanpas emäntiä. Täällä keittiöllä valmistuu mahtavat iltapalat, naisten saunailta. Tää ei ole kahvia. Lisätiedoksi muuten, että tätä seurakunnan saunarakennusta, takkatupaa, saa vuokrata omaan käyttöön. Käydään katsomassa, minkälaista siellä on. Koontina vielä siis. Tää on takkatupa saunarakennus ja sen takana on rantasauna ja laituri. Ja tässä sen vieressä on päärakennus. Ja tuolla ensimmäisenä, kun tullaan parkkipaikalle, niin on majoitusrakennus majoilla, jossa esimerkiksi kaikki rippileiriläiset yöpyy. No niin, nyt lähden kotia kohti täältä naisten saunaillasta ja oli mahtavat iltapalat vielä lopuksi tuolla ja joku osallistuja mulle sanoikin, että kun tulee yhden kerran tonne, niin sitten on pakko tulla toisenkin kerran. Ja salihan oli täynnä naisia, että suosittelen kokeilemaan.